No niin, se olisi sitten viikon loppu. Perjantaita pukkaa tästä ja... Tässä sitä tullaan kahvin kanssa tähän parvekkeelle ja... Oikein hyvää sumuista viikonloppua. Nyt kun viikonloppu alkaa, niin ollaan sitten... Perjantai-iltana ihan sumuisena ollaan, kun jotkut on ihan sumuisena illalla sit kun ottaa viinaa. Tai odottaa, niin ihan sumuun, kun ne katsoo ikkunasta, niin näkee, mä oon niin sumussa kyllä taas, että huhhuu. Näin se alkaa perjantai, kun tulee viikonloppu, niin ilmakin menee sumuiseksi sen takia, kun ihmiset ottaa, tai tuntuu, että kun viikonloppuna on se ryyppäys viikonloppu, niin ollaan niin sumussa, ettei mitään rajaa, niin nyt ilmakin on sumussa. No ei vaisi. No hyvää huomenta vaan. Ite otan tästä nyt kahvia. Ja ite en meinannut ottaa viestä väkevämpää. Ehkä otan, ehkä en. Niinhän se laulo Matti Nykänenkin. Ehkä otin, ehkä en. Onko väliä sen? Viisivet voi kantaa. Jotenkin tällainen se meni. Ehkä otin, ehkä en. Onko väliä sen? Voiko siivet mua kantaa? Pitää löytää ne se Matti Nykäsen CD jostakin ja ottaa se mukaan, ottaa se tosta kuuntelun kohta ja tommosta ja sit oli muutakin hyviä kappaleita, että eli ennen mäki kotka nyt vai häkki lintu. Mä en muista miten se nyt menikään se kappale, että ennen mäki kotka nyt vai häki lintu. Jotenkin se kappale, mä en muista miten ne sanat menee, mutta muistan nyt jotain miten ne menee, mutta en hirveesti muista. Minkä musiikkikappaleen sinä osaat melkein ulkoa? Vai osaatko mitään ulkoa? Vai osaatko imitoida? Vai mitä? Osaatko tehdä mitä? Itse on yrittänyt kummelia imitoida. Ja tämmöistä. Parissa kohdassa mä oon niinku imitoinut. Jos joku tietää kohdan, missä on Satu ja Tuija, jotka on kattonut tänne. Sitten siinä tulee... Niille tulee treffivieraita, mutta niille ei tulekaan kuin kaksi kovaa karpaa asiat. Ne on heavy roadereita, tulee semmoset jätkät sinne kuin Pasi ja Kimmo. Ja se tää Kimmo huutaa siinä kun se tulee, että onks vessa? Laittaa lentää justi ja sitten tää kun on syömässä. Toinen heti, että ei pysty syömään nyt, laita lentää justiin. Sitten Pasi vetää, että hyvää tuokaa. Sitten kun ne on siinä ollut, niin Kimmo heittää Pasille heti, että Pasi, lähetään nyt meneen täältä. Näin, tällaista imitointia. Osaatko sinä imitoida vai mitä sinä osaat? Vai osaatko yhtään mitään? Vai oletko sinä luuseri vai oletko kova luu vai luuseri? Niin kuin kummelissa sanotaan. Joo, ei muuta kuin näihin oikein sumuiseen ilmaan täältä. Vilkkuvaloihin, vilkkusumuvaloihin, roskis. Autoilijoiden kovaan duuniin täältä lopetellaan jo sumuisista perjantai-aamusta. Sumuisesta perjantai-aamusta voidaan sitten katsella vähän vielä ja lopetella kohta. Kun perjantai alkaa, niin kaikki on niin sumussa, että onko sitten sunnuntai se niin kuin suvuton päivä vai onko lauantaikin vielä sumuisena mennään lauantai. Nyt kun on perjantai, se on hienoa, kun perjantai alkaa. Ei ole pitkäänkaan ollut näin hienosti, että kun viikonloppu alkaa, niin on niin sumua, että
lauantaikin menee samalla ja sunnuntaina sitten ihmetellään, että mitäs se viikonloppu näin nopeasti meni. Ja mitähän ei muisteta, on filmi poikki. Näin. Ei muuta kuin tähän sumuiseen tunnelmaan on hyvä lopettaa. Ei nähdä yhtään mitään. Näin sumua on, että ei. Eteensä ei nähdä ja jalat menee mihin sattuu. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Menkää varovasti, kun olette sumuisena.